Tervepä terve. Hyvää perjantaita ja tulevaa viikonloppua. Joo, olikohan se eiliselle jollekin videolle laitoin tekstin vai sanoinko jossakin videolla, että tänne on tulossa tuo lääkäriaika. Ja toiveet oli korkealla, että sieltä olisi jotain järkevää niin kuin ollut hänellä sanottavaa. Ajatusta. Se olikin ihan vaan soittoaika. Terveyskeskuslääkäri soittoaika. Eli nekin toiveet romahti. Ihan jonkin joutava puhelu. Eli hänellä ei ollut mitään uutta, mitä en olisi tiennyt tai mitä ei ollut tiedossa. Tää vieritti vaan sitten kaikki sinne neurokirurgin vastaanotolle, että siellä otetaan ne asiat käsittelyyn. Ja en nyt tiedä sitten milloin se on, onko se vasta silloin loppukuusta, ei tuota ainakaan vielä ole suotu siirrettyä aikaisemmaksi. Nekin toiveet romahti. Joo, täällä on osastolla edelleen ja lääkeannoksia nostellaan aina parin päivän välein ja ehkä on havaittavissa vähän enemmän apua nyt niistä lääkkeistä, että ennen päivä oli aika huono kovista lääkkeistä huolimatta, mutta tänään on ollut ehkä niin kuin parempi. Mutta niin kuin tänään sanoin sille lääkärille puhelimessa, että eihän tämä voi tälleenkään jatkuu, että pakko tähän joku järkevämpi ratkaisu löytyy, kun syvän noita vahvoja kipulääkkeitä. Ei hänellä ollut mitään sanottavaa. Sanoit, että mennään näillä lääkkeillä, mitä nyt on määräyksessä ja sen mukaan mennään. Nyt nostetaan annosta vielä. Huomenna taitaa taas nousta pykälällä. Toivon mukaan se nyt rupeisi auttamaan. Ehkä tänään on ollut vähän vähemmän niitä kipuja. Tai no. Vaikea sanoa, kun yksi päivä on parempi ja yksi on huonompi. Että ajan myötähän sen näkyy sitten, miten se auttaa. Siinä nyt on varaa nostaa niitä annoksia vielä jonkun verran. Alkaa lääkepurkki olla jo aina, minkä kohtaa kurkkutarvasta alas, niin olla aika täynnä. Ei se hyvin tiedä kyllä tuokaan. Joo, siellä joku on tai monikin on kysellyt, että miten ne kanat ja kissat pärjää kotona, niin kyllähän ne nyt pärjää. Emäntähän siellä on kotosilla ollut ja hyvin onkin hoitanut eläimiä ja kotia. Et ei ole huolta sen puolesta. Jos emäntä taas lähtee nyt tänään ja lähtikin jo tänä aamuna, kyllä. Pienelle omalle reissulle, mutta siellä on sitten muut hoitajat nyt, että isä käy siellä ainakin hoitelemassa niitä. Ja tätä naapurikkiin kävi jossain välissä. Suuret kiitokset heille ja varsinkin emännelle, kun on jaksanut hoitaa kissoja ja kanoja siellä, kun turaukko on sairasvuoteen. Et ne niin kuin sanoinkin jo tuossa aikaisemmin, niin lääkkeet on sen verran vahvoja, että ne nyt kahdataan tällä osastolla, että se rupeaa toimimaan. Ja et päästään sinne neurokirurgille asti. Mitä hänellä on. Toivon mukaan hänellä nyt olisi jotain järkevää suunnitelmaa tää. Eikä vaan sitä, että joo, tämmöisiä lääkkeitä jatketaan näihin lääkkeihin syöntiin ja kyllä näillä nyt varmaan pärjää ja kahataan sitten myöhemmin uudestaan, mikä on tilanne. No niinhän se on mennyt tähän asti, että sitä pallotellaan aina lääkäriltä toisille ja toi kun saisi semmoisen lääkärin, mikä ottaisi oikeasti tämän homman niin kuin järkevästi käsiin ja saisi tolokkua tähän hommaan. Se on emäntä laittanut tuossa kuvia siltä kotonta, miten siellä on männyt, niin voisin tämän videon loppuun niistä laittaa pieni kollaasin. Hyvin siellä ilmeisesti, ja onkin männyt kotona, ei sen puolen mitään, ei siellä ole hätäpäivää. Joitakin kuvia, niin näyttää vähän
tämänhetkistäkin tilannetta, eläimistä ja muuta. Siinä on niitä kuvia joitakin. Mutta täällä nyt ollaan vielä vähän aikaa ja säädetään tuota lääkitystä ja suota se kohilleen. On siinä jo hyviä merkkejä, on niin kuin näkyvissä pieniä. Ja toivotaan, että se nyt onnistuu se homma. Tässä on kuitenkin vielä 3 viikkoa, kun sinne on sinne neurokirurgille. Pitkä on aika. Toivottavasti ei tarvi koko jaksoa olla, tai sitä pätkää olla täällä sairaalassa. Olen me tuossa vähän hipsutellut kävellyt tuossa käytävällä ja ulkonakin on käynyt kävelemässä. Mutta ei se anna kyllä kävellä kovin pitkä aikaa kerralla. Se on ihan lyhyt matka. Ei niin kuin passo maatakaan koko ajan sängyssä. Olisi se siellä kotona. Monet hommat, mitä tekisi mieli päästä tekemään. Kyllä se nyt on, taitaa olla semmoinen homma, että nämä hommat on nyt tehty vähäksi aikaa, että nyt on oikeasti otettava vaan levon kannalta, että ehkä vähän liikaakin tullut tehty. Tähän omaan tilanteeseen nähden. Sitten se kostautuu tämmöiseksi. Mä niin sitten tämä tilanne, että ei niin kuin ollut enää puhettakaan kotilääkkeellä pärjätään. Ja unetko hävisi ihan kokonaan kotona ja ihan mä sinne 2-3 tuntia yössä. Ja kun ei yksinkertaisesti, kun ne lääkkeet vaan ei auta. Et nyt te on mennyt jo muutama yö ihan hyvin täällä, että saanut nukuttua, mutta se on toki noin vahvojen kipulääkkeen ansiosta. Ei sinne nyt ole vaihtoehtojakaan tällä hetkellä, kun niillä mennä. Joo, minä laitan tähän loppuun nyt muutamia kuvia sieltä kotoonta ja ei kun hyvää perjantai jatkuva ja viikonloppuva ja toivotaan, että tieltä pääsisi jossain vaiheessa pois kotimaisemminkin. Mutta tämmöistä täältä sairaalasta, niin eipä siinä ihmeempiä, niin kahdelkinhan ne kuvat tähän loppuun. Morjesta!